Hei kaikille, varmaan te tarvitte passia. Tämä passi tarvii ainakin kuvia tai henkilökorttia tai ajokorttia tarvii ainakin kuvia. Sulla on oma kännykkä. Minä näytän sulle, miten voi ottaa sinne itse oma kuva. Ei tarvi maksaa niin turhaa. Vain 7 €. Sinä maksaa passikuvia tai ajokorttikuvia. 7 € vain maksaa. Minä näytän teille seurata mun video meidän tietokoneelta tai läppäri tai oma kännykkä teillä on. Vain minä näytän mistä voi hakea. Sinne näkee. No niin, let's go! Vihreä. Kumpi haluat ladata, tämä tai tämä? No niin. Silloin kun klikkaat tuosta kulmassa lähetä kuvia ja te sait tämmönen sivu, kaikki tiedot täällä näkee. Ja tekstiä siellä koodia tai sähköpostikin. No niin, kiitos kaikille kun seuraat mun video.